Se olisi sitten oikein mukavaa viikonloppua pukkaamassa. Onko hienoa, kun on perjantai tulossa? Onko hienoa? Onko hienoa, kun viikonloppu pukkaa tulemaan? No justiin, se täällähän sataa niin, että lähtee. Täällä on märkänä kaikki. Se on 15 yö, kun saapuu painajaisineen. Perjantai ja 15 ja metso se vaan on. Microsoft kyttää sinun internetissä käyttäytymistäsi. Miten olet internetissä, niin haluatko, että se kyttää ja kyylää sinun käyttäytymistäsi? Jos et halua, niin älä tee tiliä. Suosittelen. Ei kannata tehdä tiliä, ettei ne pääse kyttää. Näin. Näin se vaan menee, että on se vaan jännä, että meitä ihmisiä holhotaan ja kyttäillä ja kyylätään. Miksi meitä ihmisiä pitää holhota? Mä vaan ihmettelen sitä, että ei meitä pitäisi kyttää meitä tavallisia ihmisiä. Et millä kirveellä se sitten, millä ilveellä, millähän systeemillä meikäläinen sitten viettäkää yhdessä oikein mukavaa viikonloppua. Tai perjantaita. Pitäkää yhdessä hyvä viikonloppu. Se olisi aamua vielä. Sateet lähes. Sateet saapuvat lännestä sunnuntaina iltaan mennessä jopa 30 senttiä lumipeite. Tämmönen tuli tämmönen terveysjuttu löyty uutisista. Tämmönen juotko sinäkin kahvia lounaan päälle? Ei kannattaisi. No tää on vaan tämmönen mä luen tän uutisen, mutta mä en ota tähän kantaa tähän uutiseen, vaan luen tän uutisen. Tee ja kahvissa raudan imeytyminen estää niiden polyfenorit tilanne pahene entisestään, jos juomassa on lorautettu, jos juomaan on lorautettu maitoa. Eli kummalla sateenvarjolla sinä lähtisit ulkoilemaan? Tällä punaisella kukkasateenvarjolla, joka näyttää, että täältä tullaan, joka on semmoinen viesti kaikille ihmisille, että täältä tullaan pois alta, täältä tullaan ja kaikki näkee, kun sä kävelet kukkasateenvarjon kanssa, sinut huomataan niin nopeasti, että sieltä se tulee ja sen naama on sen näköinenkin, että sitä ei kiinnosta lenkit sateessa yhtään. Vai haluatko olla semmoinen, että sinua ei huomata, että tämmöisellä tummalla sateenvarjolla, niin sinua ei niin hirveästi huomata. Sen takia se pitää olla sellainen äijäsateenvarjo. Se olisi hyvä, jos meikäläiselläkin olisi vaikka juoksumatto, niin mä voisin vaikka tehdä sillä, että mä laittaisin leffan pyörimään. Voisin kävellä ja katsoa leffan samalla, kun leffa tulee TV:stä, niin mä laittaisin sen juoksumaton sillä, että mä näkisin sen ohjelman. Sit mä vaikka sillä kävelisin siinä, niin mä saisin silläkin tehtyä sen lenkin. Oikein hyvä huomenta sä sitten, lauantai. Ai, lauantai. Siitä meni jonkun aikaa, kun äiti oli ostanut itselleen, kun se oli saanut rahaa, että se osti sitten itselleen aidot roksit, jotka maksaa, niin se osti. Mutta kun se ei käytä rokseja ollenkaan, niin se antoi sitten mulle tämmöset. Nää on aidot roksit, niin se ei tällaisia käytä ollenkaan, että antoi sitten nää mun käyttöön sitten. Oliko äiti 22 siivoamassa, kun sen roksit näkyy videolla? Se siivoo. Kattokaa nyt, minkä valkoinen läiskä siinä on. Siinä on jogurttia. Tajua. Jogurttia. Pistä näin. Sen takia meikä se olemus on vähän tämmönen huono, kun vähän väsyttää. Mä sun silmissäkin näkee, että meikä sitä väsyttää. Näkee meikä sen silmistäkin, että... Mikä nyt on sitten 16 päivän... Tilanne, ketä täällä on 16 päivällä. Sirkka, Sirkku ja Stella. 16. Lauantai. 16 lauantai. Ai, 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 ai. Hienot on maisemat. Juna meni. Ja tuollakin näyttää ai jättä, tuolla ai kun pudottaa, ai kun pudottaa hienosti, Tailas punaisena käy. Ajattelin laittaa TV:n päälle, jos se tulisi lasten piirrettyjä. Tuleeko siitäkin sanomista, että aikuinen mies katsoo lasten piirrettyjä? Niin tuleeko siitäkin niin sanomista, jos
laitan TV2 päälle ja katselen tästä piirrettyjä. Niin tuleeko siitäkin taas kauhea haloo? Ei tullutkaan lasten piirrettyjä. Nyt tulee Twins. Ja sieltä tulee justiin, TV:ssä tulee justiin höyrypesurin kuva. Se on höyrypesuri, nyt mikä sieltä nyt tulee. Tämänkin homman mahdollisti ajaa tätä partaa ja ottaa tätä, ettei se parta lähde kaulasta, vaan se tulee leuasta, mistä sen kuuluukin kasvaa parta. Ei ole kaulapartaa, että ei parta lähde kaulasta. Tämänkin muotoilun tarjoilee Philipsin One Blade. Tää on niin kätevän pieni. Tän saa näppärästi mukaan. Tosta päälle, niin se lähtee heti päälle. Yksi parhaimpia parranajoon tarkoitettuja vehkeitä on One Blade. In the One Blade. Meikäläinen voi suositella. Ei voi muuta kuin antaa niin huikean arvosanan kuin olla ja osaa. Yksi parhaimpia parranajoon vehkeitä, mitä mä ikinä tiedän. Kaulalta kaikki pois ja se oli kaulalta pois. Kaikki pois. Huikee fiilis tulee, kun toi One Blade toimii näppärästi, eikä kanita. Tässä on vaan akkua. Mä vaan menen ja ajan, teen sen homman ja putsaan vehkeet ja putsaan siivoan sotku pois ja on the road, se on siinä. One Blade. Niillä, joilla karva kasvaa, niin suosittelen. Joo, tulee hauskoja kotivideoita, kun koiratkin tossa kattoo vähän jumppia. Kun tajat kähtää, kyllä joo, hauskat kotivideot sieltä tulee. No niin, nyt on lasien lasit päässä. Yeah, thanks for watching my videos. Ja mulla oli onneksi maitoa, kun VT silloin kävi kahvilla, niin mulla oli maitoa onneksi, kun se kävi kahvilla, kun se käyttää kahvimaitoa. No saatana, sehän nyt tuli syliin, saatana. Nonni, housut meni vaihtoon. Tänne housuille tuli. Se olisi nyt iltaa kaikille ja lauantaista vähän sakset ja otin sakset. Nyt katsotaan saksilla sitten, että mitä täällä tapahtuu. Ja kiitos lahjoittaneille vaan isosta paketista näin. Mä lähden kattoon, mitä on syönyt. Yksi kappale lasten pilttiä, mansikanmakuinen, yksi piltti, lasten yksi piltti, mansikanmakuinen. 100% hedelmää, toinen piltti, lasten hedelmä, 4-vuotiaille mustikkapiltti. 17 samanlaista Lidlin ilmaista tarjouslehte, mikä tulee mainospostin, mainoslehtipostin mukana, niin samanlaista. Mä voin lukea tämän 17 kertaa tämän saman lehden tästä äkkiä. Voin lukasta tämän 17 kertaan. Tämmönen paketti tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelemiin. Ensin käydään se peruskoulu loppuun. Sitten mennään saman tien sinne ammattikouluun. Sitten käydään äkkiä se armeija. Sitten painutaan tappiin asti. Sitten vedetään tonne tappiin asti. Niin kun ollaan töissä sinne eläkeikään asti. Ja missä välissä sitä kerkiää siinä miettimään niitä omia mukavuusalueita. Kun ei ihminen ole mikään kone, joka jaksaa vetää viikkotolkulla kunnolla. Ei ihminen ole mikään kone. Se jaksaa sen tietyn aikaa tehdä sitä asioita, mutta se ei jaksa kauhean. Sen on pakko päästä lataamaan akkuja ja hengähtämään ja niin kuin tyhjäämään se mieli. Kakkoselta ei tule mitään. Tahnupallon oma ohjelma tulee telkkarista kolmoselta. Neloselta tulee Hans Välimäki. Yle Teemalta tulee toi... Onnellinen mies se oli. Onnellinen mies tulee Yle Teemalta. Yle Teemalta tulee onnellinen mies, mutta sitä mä en jää nyt kattelemaan. Enkä mitään muutakaan onnellista miestä, enkä mitään muutakaan miestä kattele tossa nyt. Miten sinun sunnuntai meni? Eikö se ole hienoa, kun viikonloppu meni jo? Kerkisitkö rentoutuu, kun viikonloppu meni jo?
saatko ladattua akkuja viikolle? Ennen kuin taas tulee viikonloppu, niin kerkisitkö dataa akkuja vai menitkö viikonloppunakin kun tukka tuulispää? Etkä kerin yhtään lataan akkuja ja sitten on sama meininki viikolla eikä yhtään. Ja viikko tuntuu raskalta, kun ei ole ladattu akkuja sille viikolle. Niin oletko yhtään kerinyt lataan akkuja viikolle, ettei ole painettu menemään kuin tukka tuulispää? Mut joo, ei muuta kuin oikein rauhallista sunnuntain ja yötä kaikille. Ja ei muuta kuin oikein työntäyteliäistä viikkoa kaikille.